Nyt pidämme pienen 3 minuutin tauon. Voit tehdä tämän harjoituksen istuen, seisten tai vaikka ulkona. Anna itsellesi lupa pysähtyä. Nämä minuutit ovat vain sinua varten. Asetu mukavaan asentoon. Anna hartioiden laskeutua ja käsien levätä rennosti. Hengitä nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Anna hengityksen rauhoittua omaan luonnolliseen rytmiinsä. Vie huomio varpaista päälakeen. Huomaa, missä tunnet lämpöä, viileyttä tai jännitystä. Jos löydät kohdan, jossa on kireyttä, kiinnitä siihen lempeästi ja anna sen pehmetä. Ajattele, että jokainen uloshengitys vapauttaa päivän kiireitä ja ajatuksia. Kuvittele, että mieli kirkastuu ja keho kevenee jokaisella hengityksellä. Hengitä vielä kerran syvään sisään ja puhalla hitaasti ulos. Avaa silmät, silmät kiinni ja vie mukanasi tämän rauhan seuraavaan hetkeen.